Luen katkelman toisen sunnuntain pääsiäisestä evankeliumitekstistä Johanneksen evankeliumin 21. luvusta. Kun he olivat syöneet, Jeesus sanoi Simon Pietarille: Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä toiset? Rakastan, Herra, Pietari vastasi. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Jeesus sanoi: ruoki minun karitsoitani. Sitten hän kysyi toistamiseen: Simon, Johanneksen poika, rakastatko minua? Rakastan, Herra, Pietari vastasi. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Jeesus sanoi: kaitse minun lampaitani. Vielä kolmannen kerran Jeesus kysyi: Simon, Johanneksen poika, olenko minä sinulle rakas? Pietari tuli surulliseksi siitä, että Jeesus kolmannen kerran kysyi häneltä, olenko minä sinulle rakas? Ja hän vastasi: Herra, sinä tiedät kaiken. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Jeesus sanoi: ruoki minun lampaitani. Simon Pietari oli alkukirkon johtaja. Kaikki tiesivät, että hän heikolla hetkellään oli kolmesti kieltänyt Jeesuksen. Ja nyt Jeesus kolmesti kysyi häneltä, että rakastatko sinä, Simon Pietari, minua? Ja itse asiassa Pietari 5 kertaa tässä kuullussa tekstissä vastaa, että kyllä, sinä tiedät, että olet minulle rakas. Minkälainen johtaja Pietari oikein oli? Tähän liittyy eräs muisto omasta nuoruudestani ja kouluajoilta. Koulussa muutama luokkatoverini viljeli vanhaa sanontaa: kaikki mikä ei tapa, vahvistaa. Tämä sananparsi on jäänyt elämään filosofi Friedrich Nietzscheltä. Lause on hieman eri muodossa vuonna 1889 julkaistussa teoksessa Epäjumalten hämärä. Mikä ei tapa minua, se vahvistaa minua. Muistan, kuinka tuo sanonta tuntui minusta jotenkin, jos ei nyt aivan väärältä, niin kuitenkin, että siinä on paljon sellaista, mitä on vähän vaikea hyväksyä. Nimittäin, kuinka moni ihminen kuvittelee olevansa vahva, vahva kuten Pietari. Hän kuvitteli, että hän pystyy kestämään kaikki tilanteet, mutta hänelle kävi aivan toisin. Hän ei vain yhdesti, vaan kolmesti kielsi mestarinsa. Ei ole kenenkään helppoa myöntää olevansa heikko joiltakin osin. Ja kuitenkin ajattelisin näin, että ne, jotka kuvittelevat olevansa kaikkein vahvimpia, heillä se umpikujaan joutuminen voi olla kaikista vaarallisin uhka. Viime vuosina tästä sanonnasta on tullut sellainen versio, jota esimerkiksi Haloo Helsinki -yhtyeen laulussaan toteaa: mikä ei tapa, se todellakin hajottaa. Siinä tuntuu, että siinä on tavoitettu jotain ydintä meidän ihmisten osasta. Ja itse asiassa terapeutti Maaret Kallio on todennut: on valheellista luoda mielikuvaa, että toipuminen on pelkkä yksilön valinta ja mielen voimalaji. Äärimmäisen kovat, pitkäkestoiset, traumatisoivat tai ihmisen kehitystasoon kuulumattomat vaikeat kokemukset eivät suinkaan aina jalosta. Se, mikä ei tapa, voi rikkoa rajusti ja johtaa pysyviin säröihin. Tänä aikana on monenlaisia koettelemuksia
ja vähän kaikenikäisillä. Ja ajattelen niin, että jokaisella sukupolvella on myös omanlaisensa koettelemukset. Ei ole kovin vaikea löytää, mitä kaikkea ahdinkoa meillä tulee näkyviin tiedotusvälineistä. Se tulee aika lähelle jokaista. Vaikeaa on, kun on epävarma tulevaisuudesta. Ja silloin se kaikkein suurin vahvuus onkin se, että osaa etsiä apua ja tunnistaa sen avun, joka on tarjolla. Kristityn elämä perustuu vaikeuksista selviytymiseen, mutta se tie sinne menee omien vaikeuksien, omien heikkouksien tunnistamisen ja tuntemisen kautta. Oikea viisautta on se, että tunnistaa, missä niitä heikkoja kohtia on. Silloin tekee mieli turvautua Jumalaan ja lähimmäisiin. Silloin yhteisöstä tulee meille keskeinen voimanlähde. Tänä aikana puhutaan paljon henkisestä kriisinsietokyvystä. Meillä kristityillä on hyvä lähde, mistä voimme etsiä itsellemme voimia. Viime sunnuntai oli myös Raamattu sunnuntai. Ja haluaisin viitata muutamaan historialliseen henkilöön, jotka ovat todenneet sen, että millä tavoin me voimme Raamatusta löytää itsellemme voimia. Presidentti Abraham Lincoln sanoi Raamatusta seuraavaa. Uskon, että Raamattu on paras lahja, jonka Jumala on koskaan antanut ihmiselle. Kaikki hyvä on välitetty meille maailman vapahtajasta tämän kirjan kautta. Presidentti George Washington sanoi Raamatusta, että on mahdotonta hallita maailmaa ilman Jumalaa ja Raamattua. Kirjailija Charles Dickens totesi myös Raamatusta, että Uusi testamentti on parhain kirja, joka koskaan on ollut tai koskaan tullaan tuntemaan maailmassa. Saksalainen filosofi Immanuel Kant sanoi, että kokemus Raamatusta kirjana on ihmisille suurin hyöty, mitä ihmiskunta on koskaan kokenut. Jos me katsomme näitä muutamia esimerkkejä, me löydämme ihmisiä, jotka ovat olleet johtajia, jotka ovat ymmärtäneet sen, että ihmisvoimat ei ole se ratkaiseva tae, mitenkä kriisien keskellä selvitään. Tarvitaan voimaa, joka tulee meidän ihmisten ulkopuolelta. Ja Raamattu itse kertoo itsestään, että se ei ole pelkkä Raamattu kirjakokoelma, vaan Jumalan sana, josta me voimme löytää paljon tienviittoja omaan elämäämme. Voimme löytää paljon asioita, jotka kertovat meille Jumalasta ja hänen tahdostaan. Raamattu tekee työtään meissä sisäisesti. Raamattu ohjaa meitä. Se ohjaa meitä tunnistamaan heikkoutemme sekä tarpeemme etsiä apua. Tätä me kaikki tarvitsemme tänä aikana. Rukoilemme. Rakas taivaallinen Isämme, saamme yhdessä tulla pyhien kasvojesi eteen. Kiitämme sinua kodista ja isänmaasta. Tänään rukoilemme erityisesti niiden puolesta, jotka kärsivät koronaviruksen aiheuttamasta taudista. Pyydämme voimiasi kaikille sairastuneille ja heidän läheisilleen. Pyydämme voimia ja viisautta myös kaikille, jotka hoitavat nyt sairastuneita. Auta myös kaikkia niitä, jotka ovat joutuneet taloudellisiin vaikeuksiin pandemian aiheuttamien syiden johdosta. Pyydämme apuasi kaikille niille, jotka nyt kärsivät yksinäisyydestä ja eristyksissä olemisesta. Taivaallinen Isä,
Sanasi kehottaa meitä kantamaan toinen toistemme taakkoja. Auta meitä jokaista olemaan niiden tukena, joiden elämää varjostaa suru, sairaus tai yksinäisyys. Ole kanssamme kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen.